Heipodi! Palaamme jälleen sienien villiin maailmaan. Viime kerralla taisin laittaa näitä erinäisiä kasvatusalustoja kasvamaan. Nyt sitten on aika ottaa nämä tältä pois. Ja siirtää nämä puupillettiin kasvamaan nämä jyväkasvatusalustat. Meillä oli tää yksi purkki, missä oli tätä kahvinpurua. Täällä on oikeastaan näin kaikki on melko lailla tasaisesti tää riihmasta kasvanut. Tuossa kasvamisen aikana mä tein semmosia havaintoja, että tuo kahmi, sitten tää 4 viljan purkki, ne levisi kaikkein nopeiten. Niissä ei ollut semmoista niinku mitään kovinkaan merkittävää eroa. Täältä päältä huomaa, että tässä on tämmöistä niinku jokseenkin vahvempaa riihmastoa verrattuna tähän purkkiin, missä ei ole mitään lisäaineita, kasvuravinteita. Ja tästä johtuen mä tein semmoisen päätelmän, että täällä ainakin on ollut vahvempi kasvu kuin täällä. Sitten täällä on tää 4 viljan purkki. No mä ravistin tota just tossa äsken, niin saadakseni vähän silleen sen riihmasta jotenkin vähän tasaisemmin leviämään siellä. Mutta sitten tällä on tosiaan semmoinen taipumus tällä riihmastalla jotenkin katketa tai vetäytyä, niin sitten sitä tuosta pinnalta ei niin kuin oikeastaan näe. Mutta voitte luottaa muuhun, kun sanon, että siinä se riihmastojen kyllästymisaste tuonne purkkiin oli suurin piirtein sama kuin tuossa kahvin puruissa. Nämä nesteviljelmät voi hyvin. Täällä on paljon tätä riihmastoa. Mä laitan tuon jääkaappiin. Täällä pystysuorassa purkissa on vielä niin kuin vähemmän tätä. Mä luulen, että tuokin riittää, että tuosta saan piikitettyä ihan tarpeeksi. Sitten riihmastoa sitten kun tarvitsen, että nämä menee nyt jääkaappiin säilöön. Ne säilyy sille ihan hyvin. Mitä me tehdään tänään näille, on se, että mä teen tästä vähän silleen niin kuin 2 koe-erää. Mä sekoitan noin keskenään ja punnitsen sen määrän. Ja sitten jaan noin semmoisiin pusseihin, muovipusseihin, olette ne aikaisemminkin nähnyt. Ja vähän niin kuin vertailee sitä kasvunopeutta keskenään, että kuinka paljon vaikuttaa se, että kuinka paljon alkuriihmastoa sinne laittaa sinne kokonaisainekseen. Englanniksi sille on semmoinen nimitys, tämmöinen kuin spawn rate. Mikähän se on suomeksi? Tämmöinen jonkinnäköinen suhdeluku tätä jyväriihmastoa. Mä laitan toiseen erään 1/10 siitä pelletin ja tämän riihmaston kuivapainosta tätä jyväriihmastosekoitusta. Ja toiseen erään 4 pussiin sitten 20%. Eli spawn rate siinä ensimmäisessä erässä on 10% ja spawn rate jälkimmäisessä erässä on sitten 20%. Se saattaa olla, että se 20% menestyy ja kasvaa niin kuin jopa eksponentiaalisesti nopeammin kuin se 10%, mutta katsotaan sitä sitten. Ja jotta me saadaan sitten samaa määrää sitten aineesta, niin 1/3 sitten tästä kokonaisainesmäärästä menee sinne 10% puolelle ja 2/3 sitten menee sinne 20% puolelle. Et siellähän pitää olla tuplalla määrä sitten verrattuna siihen toiseen. Katsotaan kohta, kun laitan nämä pelletit ja riihmastot yhteen. Mä tosiaan pastyroin sen pelletin ennen kuin sinne laitetaan yhtään mitään muuta. Joo, palataan kohta. Näin. Nyt ne on punnittu. Ja jyvämateriaalia tuolla on hilkun päälle 2,5 kiloa. Mä tässä korjaan vähän. Käytän jyvää sen prosenttisuuden verran sitä kokonaispainosta, ei kuivapainosta. Nimittäin tämän kun kerrottaisiin esimerkiksi 10 tai 5, meille tulee helposti semmoinen 12,5 kiloista 25 kiloa kokonaismateriaalia, ja mulla yksinkertaisesti ei ole tällä hetkellä paikkaa säilyttää sitä. Joten me otetaan tämä spawn rate-osuus nyt sitten näistä kokonaispainosta, mihin sitten lasketaan tuo vesi mukaan. Mä oon tehnyt tämmöiset reseptit, laskenut käsin valmiiksi. Yleensä käytetään jotain tämmöisiä kirjekuoria, mitkä on mennessä kierrätykseen.
suttupaperina. Nyt sitten mä alan sitten mittailemaan vettä ja keittämään sitä ja mittailemaan pellettiä. Kiehuvä vesi jonkin aikaa liottaa sitä pellettiä. Pastorointi on sitä, että kuumassa vedessä se aine, mitä halutaan pastoroida, niin siinä prosessin aikana kuolee sitten merkittävän määrän sitten näitä erilaisia hajottajaeliöitä. Sitten kun pelletti on jäähtynyt pastorointiprosessin jälkeen, niin lisäämme nämä. Sekoitamme sinne ja sitten laitamme ne pusseihin. Ja ne pussit sitten, mulla on tuolla semmoinen vakuumipaketointilaite, niin mä käytän sitä sulkija-ominaisuutta niiden pussien sitten sulkemiseen. Siirrymme nyt sitten veden keittoon ja pastorointiin. Näin. Siinä on mitattu 2,5 kiloa tuota pellettiä. Mun pitäisi kohta muuta lisää, nimittäin tuolla astiassa on suurin piirtein ehkä, en nyt juurikaan tuota enempää, että tässä on ehkä 3 kiloa jäljellä. Pelletti on onneksi semmoista rehukauran ohella, että niin, se on hyvin halpaa. Maksaa suurin piirtein puoli euroa per kilo. Eli tämmöisen toiminnan juoksuvat kulut on hyvin minimaaliset. Suurempi osuus on sitten sitä työtä. Täällä on nämä viimeisimmät sienet vielä kasvamassa, mutta mä tajan nyt niin, kerätä noin viimein pois ja laittaa nämä pussit nyt sitten kierrätykseen. Tämä kasvattaa tämmöistä niin vähän tämmöistä omanlaatuista haperoa sienipintaa nyt. Et mä luulen, että se suurin osa sitä sienen kasvuvoimasta on tuolla pussin sisällä. Tuo on kiinteitä tuo. Että joo, tästä tulee tämmöistä silppua sitten, että se varmaan maustaa hyvin jotain kastiketta tai vastaavaa. Saattaa olla, että kuivata nämä ja sitten käytä just sitä niin kastikkeen niin maustamistarkoituksessa. Tai ehkä jopa laita kahviin. Tällä siiliurakkaalla on tutkitusti kaikennäköisiä tämmöisiä kognitiivisia kykyjä ja kehittäviä vaikutuksia. Puhutaan neuroplastisista ominaisuuksista, neurogeneesistä ja tuollaisista. Eli vaikuttaa aine tuonne hermostoon kasvattavalla tavalla, kiihdyttää sitä kasvua. Semmoista. Vesi vielä on täällä tulossa. Kunhan toi kiehuu tossa noin, niin sekoitan sen tonne. Pelletit paisuu tuolla ihan kivasti. Sitten on se jäähtyä. Sen jälkeen menee noin siemenet rihmastojen kanssa ja sen jälkeen pussitetaan ja sen jälkeen tehdään sitten vielä se toinen erä. Tälleen. No niin, vesi alkaa täällä kiehumaan. Kaadan tonne. Tarvitsen siihen 2 kättä, joten ette tule näkemään hienoa veden kaatumisprosessia. Olette varmasti joskus nähneet, kun vettä kaadetaan. Siinä ei mitään ihmeellistä. Sitten noin alkaa paisua, noin pelletit, ne muuttuu semmoiseksi sahanpuruksi. Näetpä kohta. Harmi, kun ette päässyt näkemään, niin nämä pelletit tosiaan niin paisu melko lailla välittömästi tämmöiseksi vähän niin kuin pörröseksi, karvaseksi. Joo, noita mä sekoittelen kohta, että se kosteus leviää tasaisesti ja annetaan jäähtyä tosiaan ja sitten jyvää sekaan ja sitten bussiin. Niin. Yksi tärkeä juttu vielä. Sinetöidään tämä astia kannella senksi aikaa, kun niin tuo jäähtyy. Nimittäin me halutaan kuitenkin, että se lämpö siellä vaikuttaa siihen ainekseen. Eli eliminoi niitä bakteereita, hajottajasieniä. Lisäksi tämä kansi sitten tietysti lisää tätä siisteyttä, puhtautta. Tällä välin ei laskeudu sitten mitään epämääräisiä eliöitä tuonne. Halutaan minimoida sitä määrää, mikä se epäpuhtauksien määrä, mikä tuonne päättyy. Näin. No niin, jees. Päätin tehdä tämän toisen erän
vesipellettiseoksen jo nyt etukäteen, koska niin, tämä ensimmäinenkin erä tuntuu edelleen niin tosi lämpimältä, melkein kuumalta tuosta kyljestä. Se kestää varmaan useampi tunti, kun tuo jäähtyy. Ja en halua silleen niin viivyttää sitä odottamista pidemmälle iltaa asti, että teen toisen erään samassa astissa, niin mä laitan tonne tekeytyttää. Sitten mä keräsin nuo sienet tuolta. Tuossa on semmonen 200 grammaa, eli yhteensä noista pusseista tuli semmonen kilo sientä. Musta jotenkin tuntuu, että nuo pussit on edelleen niin kuin jokseenkin elinvoimaisia. Mä ajattelin, että mä laitan ne tänne parvekkeelle, hyllylle kasvamaan. Jos jotkut linnut niitä siellä nokkii ja ne alkaa leviämään, roskaamaan sitä parviketta, niin mä heitän sitä ne johonkin muualle. Esimerkiksi tonne puskan juurelle. Joku kaunis yö käy sinne hautaamassa niitä. Se olisi hauskaa, jos toi sieni alkaisi leviämään täällä Suomessa. Sitä täällä on esiintynyt luontaisesti, mutta siiliorakas on hyvin harvinainen sieni, uhanalainen. Sitä ei oikeastaan saa luonnosta kerätä. Joten todennäköisesti siitä ihan hirveästi haittaa ole, että tämmöinen sieni kanta täällä jotenkin sitten ehkä jopa hieman menestyy. Mutta joo. Pussit jotain parin tonnin päästä. Oh yeah. No purut alkaa olemaan tarpeeksi jäähtyneitä. Joten alamme sitten lappaamaan tätä rihmasto jyvä sekoitusta. Tuonne menee 1/3. Tuonne menee 2/3. Nämä tilavuudet ei ihan ole silleen samassa suhteessa. Eli tonne mihin menee enemmän sitä jyvärihmastoa. Siellä on vähemmän pellettipurua. Ja tämä johtuu ihan siitä, että mä mittasin ne suhteet painossa, ei tilavuudessa. Tonne meni suhteessa enemmän purua, pellettiä. Vaikkakin sinne menee vähän pienempi määrä sitä jyvärihmastoa, koska se suhde on 10% siitä kokonaismassasta. Tai sanotaan kuivapainosta. Ja täällä se prosenttiosuus sitä jyvärihmastosekoitusta on 20% sitä kuivapainosta. Sitten kun tuonne lisäsi vettä, niin se paisui. Ja se aiheutti sitten tuommoisen isomman eron vielä siinä tilavuudessa. Nämä siis menee tonne. Ja sitten tuolla lapiolla lappaa ne pussiin. Tein todennäköisesti kylppärissä sen. Saattaa olla vähän likasta hommaa. Kohta palaan pussien kanssa sitten. Yeah. Mulla on tässä tämmönen vakuumisulkija laite. Tällä siis voi tehdä vakuumipakkauksia ja sitten tämmösiä sulkea käytännössä muovipusseja. Tämä on toiseksi viimeinen pussi nyt sitten. Ja jonossa on vielä yksi. Näitä pusseja tuli 4 kappaletta tällä 10% jyvärihmasto-osuudella. 3 tuolla 20. Sitten tämmönen jämäpussi, mihin sitten mä laitoin noin laatikkojen pohjat. Siellä on sitten puolet ja puolet, eli keskimäärin 15% sitten siitä kuivapainosta, sitä jyvärihmastosekoitusta. Sinetöin siis vielä tämän pussin tästä näin. Samalla tavalla kuin tämä. Tässä tehdään tälle vielä sillä tavalla, että taitetaan tuo lieve tonne taakse ja puristetaan tuo ilma ulos tuosta mikrohuokosteipin läpi. Nimittäin jos tonne jää tilaa tonne yläpäähän, niin se sieni haluaa työntää sitten sieltä ne itiöimät sen syötävän osan esiin tänne pussin sisälle. Ja se ei ole hyvä homma. Eli kohtuullisen kireeksi tuo laitetaan. Nämä pussit mä laitan yhteen noista laatikoista varmaan tuohon. Nämä laitetaan sitten pimeeseen
se riimasto leviää siellä, niitä puristellaan silloin tällä. Pussit on tosiaan hyviä siitä, että näitä pystyy puristelemaan, sinne syntyy niitä ilmanrakoja väliin. Ja sieltä ilmanrakojen niin kautta sitten se sieni tykkää sitten myös kasvaa tehokkaasti. Tämä siiliorakas ei ole semmoinen lajike, joka vaatii hirveästi happea. Eli tämä hengitysreikäkin on tässä vähän tälleen niin sivuus vähän lyntettynä. Se ei ole ongelma. Jotkut sienilajikkeet on sitten semmoisia, jotka kaipaa enemmän happea. Mutta niin, katsotaan ehkä joku päivä, jos semmoista päädyn tekemään. Nämä 8 pussia menee kohta pimeään odottelemaan. Ja viikko pari menee, kunnes ne sitten avataan ja aletaan taas keräämään sataa. Näin.